ole salassa. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni luvulla. Te vanhemmat olette antaneet lapsellenne nimen Vahti Oskar. Tänään hänet kastetaan kristilliseen uskoon. Vanhemmat ja kummit pyhäkaste velvoittaa teitä yhdessä seurakunnan kanssa huolehtimaan hänen kristillisestä kasvatuksesta. Minä tulisin vähän sinne lähellä sitä vauvaa. Ota pyhä ristin merkki otsallasi ja rintalasi todistukseksi siitä, että ristiin otettu ja ylösnoussut Jeesus Kristus on sinä annat meille elämän lahjaksi. Kiitos sinulle siitä, että suljet tämän lapsen hoivaasi ja suojeluksesi. Ota hänet kasteen armoliittoon, jossa Jeesuksen rakkaus on todellista elämän kaikissa vaiheissa. Ole sinä hänen kanssaan ja kanna häntä sylissäsi. Valaise koko hänen elämänsä. Kuule meitä Jeesuksen Kristuksen tähden. Sitten kuulemme lasten evankeliumia. Jeesuksen luo tuotiin lapsia, jotta hän koskisi heitä. Opetuslapset voittivat tuoja, mutta sen puolestaan Jeesus närkästyi ja sanoi heille, sallitaan lasten tulla minun luokseni, älkää estäkö heitä. Heidän kaltaisensa on Jumalan valtakunta. Totisesti, joka jota Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, hän ei sinne pääse. Hän otti lapset syliinsä, pani kätensä heidän päälleen ja siunasi heitä. Kiitos. Hyvät vanhemmat, kummit ja kaikki kasteet. Tänään saamme kiittää tästä lapsesta. Toinen erityinen ilon aihe tässä juhlassa on se lahja, jonka lapsi kasteessa saa. Kolmiyhteinen Jumala ottaa hänet omakseen ja sopii hänen kanssaan ikuisen liiton. Kastettuna hän saa aivan koko elämänsä ajan turvautua taivaallisen Isän rakkauteen. Apostoli Paavali sanoo, kaikki te, jotka olette Kristukseen kastettuja, olette pukeneet Kristuksen ympäri. Tuosta Kristuksen lahjasta ja hänen läheisyydestään kertoo tuo valkoinen kaunis valkoinen kastepuu. Kasteessa toimii Jumalan pyhä henki. Pyhän hengen voimalla tämä lapsi kasvaa Kristuksen opetuslapsena ja seurakunnan jäsen. Joo, se on hyvä, että sulla on paljon käsiä. Kiitän tuosta asuinpaikasta. Herramme Jeesus Kristus on itse asettanut pyhän kasteen. Hän sanoi opetuslapsilleen, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Kastakaa heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkia, mitä minä olen käskenyt teidän noudattamaan. Ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät aivan loppuun asti. Sitten saamme kaikki yhdessä tunnustaa yhdessä kristillisen uskon, että vihostakin löytyy apua, jos tuntuu, on hyvä olla. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesuksen Kristuksen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka siis pyhästä hengestä syntyi neitsyt Marjassa, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas kuolemaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istui Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla
ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Tähän uskoon ja kaikkien sen lupausten omistamiseen kasvamme nyt tämän lapsen. Mennään hänen kasvamaan ja tuolla tällä puolella ja sä sillä puolella. Sitten voi laittaa siihen asteluun. Joo, ei tarvitse pistää kyllä. Ahti Oskar, minä vastaan kuin isän ja pojan ja pyhän hengen. Niin, ja kellä se onkaan tekellä tuolla täällä nytkin? Tämä olisi se liian nyt. Me hoidamme. Joo. Just niin. Sitten sieltä vanhemmat ja täältä kuulet laitetaan käsiä tuolla. Amin. Tänään päälle. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja pyhän hengen osallisuus olkoon sinun kanssasi. Niin, sitten laitetaan alas. Tämä aikaa. Jeesus sanoo, minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Laitetaan kädet. Jumala kaikkivaltias Isä, me kiitämme sinua Ahti Oskarista, jonka olet antanut Saralle ja Ahtille. Ylistämme sinua siitä, että olet ottanut hänen pyhässä kasteessa omaksesi, seurakuntasi jäseneksi ja ikuisen elämän perilliseksi. Siunaa Ahti Oskaria hänen elämänsä kaikkina päivinä. Lähetä pyhät enkelisi varjelemaan häntä vaaroissa. Auta äitiä ja isää, isovanhempia ja kummeja, rakastamaan ja ohjaamaan häntä tahtosi mukaisesti. Hoida häntä sanallasi ja armollasi seurakuntasi yhteydessä. Varjele hänet uskossa niin, ettei hän milloinkaan luopuisi sinusta, vaan pääsisi kerran luoksesi kirkkauteen. Kuule rukouksemme poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Aamen. Minäkin laitetaan kädet ristiin ja ollaan kaikki yhdessä Isä meidän. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille aamen. Herra, kääntäkoon kasvonsa teidän puolelle ja antakoon teille rauhaa. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimen. Aamen. No niin, sitten 499 Jumalan käymme. Sieltä vihdoista. 499 Jumalan käymme. Jumalan kämmenellä ei pelkää lintunen. Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille tilaa riittää, kaikille paikkoja on.
kastetodistus